Y'all know what time it is. It's Carolina Slim. Y'all know what time it is. It's Carolina Slim. They gonna buy. Y'all done did it again. Y'all done did it again. I'll put them in here. I'll put them in here. And I'm so fly. I'm from that dirty. We bout that money. Cause we money hungry. Pippin' Cuddy buddies, players in Montgomery, all the way to Birmingham. In Tallahassee, feel me, want that dough inside their hand. They counter MIA and take it to Savannah. We got them worldwide addicted to this country grammar. Flipping profits like the acrobats are used to laying down this game for my brothers deep in Southwest Atlanta. But hey, you know we got it made. But this ain't special ed, we pro when it comes to the bread. So it's like college party on it, different fans. They wanna shut it down, but we ain't shutting down. Cause we don't fuck around, just pass that cup around. And when they done with that diesel, they pass that cup around. I'm a Carolina soldier, sucker, check my stats. If you read that's alright, cause you can check my stats. I'm from that dirty, we bout that money. Better watch your game plan, cause we pippin' Cuddy buddies. Down south for some love, and I'm from fly. If you don't read that's alright, cause you can check my stats. I'm from that dirty, we bout that money. Better watch your game plan, cause we pippin' Cuddy buddies. Down south for some love, and I'm so fly. We down south cause some love, they wanna buy. We from that dirty, we making dirty money. I got a few Russian laundromats to clean it for me. I got a shorty that love me somewhere in Memphis. She like to listen to 666 when I give her business. When I leave a crib, then I'm off to Nashville. Politic with local players where they known to stack bills. Party all night, then I hit that red eye. Passions of a pimp in my brain on my private jet. I don't sleep. Lame, creep off, I ain't losing. They roll out the red carpet for me off in Houston. Eli mä en tajua teitä suomalaisia miehiä. Siis mä saan samat tuet kuin sinäkin. Mä saan yhtä paljon rahaa kuin sinäkin. Silti mä en ole velkaa kenellekään. 0%. Mulla on 0 velkoja. Mä maksan aina velat ensinnäkin. Mä justiin maksoin eilenkin yhden huumevelan, tiedätkö, minkä mä olin 30 velkaa. Meillä oli vaan pieni yhteyskatko, kun mä en pystynyt osannut käyttää mobiilepeitä aluksi. Mutta senkin mä maksoin, no se oli pikkuvelka 30. Mutta sä jättäisit senkin maksamatta, tiedätkö, heti kun on mahdollisuus. Sä vaan blokkaat sen tyypin kaikissa channeleissa ja ootat, että sä alat pakoilemaan sitä 30 takia. Joo, sit sulla on ulosotossa 50 tonnia, sulla ei ole luottotietoja. Siis mulla on ulosotossa, no okei, mun on kyllä pakko myöntää, että mä olen näistä hoidoista velkaa 1600 € tällä hetkellä. Mutta mä myös hoidan niitä koko ajan pois, ja mulla menee siihen rahaa koko ajan. Joo, mutta nämä hoidot nyt on eri asia. Mulla nyt on sitä joku järkevä syy siihen, että no joo. Ja se nyt ei ole kenellekään yksityishenkilölle, että se on näitä valtion, mutta se on valtion syytä myöskin, että mä olen täällä hoidossa ylipäätään. Ja sitten toisekseen, niin mulla on luottotiedot siis vielä. Siis mullahan on siis luottotiedot. Sulla ei ole luottotietoja ollut vittu 15-vuotiaasta lähtien. No sitten toisen verran, tiedätkö? Niin kuin, että tässäkin on jo niin kuin, 300-400 subwooferi, 500 vahvistin, 200 läppäri. Tää safety boxissa, joo, mulla on täällä rahaa. Sitten mulla on 2 pankkitiliä ensinnäkin. Tossa on S-pankki. Tossa on toinen pankki. Näkyykö tästä muuten ei, näissä korteissa ei enää ole etupuolella. Hyvä, koska te vitun pummit varastaisitte ne tiedot. Okei. Ja sitten täällä on mun Kela-kortti ensinnäkin. Eli kato, mä perustelen sen, minkä takia sä olet siis vitun tyhmä ensinnäkin. Ja minkä takia sä olet pummi. Takia sä aina tulet olemaan pummi. Sä et ole ikinä käynyt töissä. Sulla ei ole CVtä ollenkaan. Sä leikit jotain huumediileriä, mutta kaikki sun diilauskin on ihan perseestä. Sä vittu kusetat sun asiakkaita. Sä annat vajareita vittu. Heti kun sulla on mahdollisuus, niin sä kusetat vittu. Eli mulla on tässä Kela-kortti. Mä näytän sen vaan nopeasti, ettei näy mun sotutunnus siinä, kun sä vittu varastat senkin. Sulle ei voi siis vittu näyttää yhtään Sä käytät joka vitun ikisen mahdollisuuden varastaakses vittu. Siis suomalainen mies on ihan vitu rotta oikeasti. Siis mä en ole ikinä tavannut rotempaa porukkaa kuin suomalaiset miehet. Te vittu nistit oikeasti. Te olette vittu alusta asti käynyt vittu mun hermoille. Tässä on kirjastokortti ensinnäkin. Tää on ilmanen. Tätä mä suosittelen sulle vitun pummi oikeasti. Eli kirjastokortti. Mene vittu kirjastoon vittu. Lue jotain. Vittu tee jotain vittu. Eli vittu, sä olet niin vittu, suomalainen mies on oikeasti, ja kaikkein pahin suomalainen mies on sellainen,
kuka menee ulkomaille ja olettaa, että muita ihmisiä vittu kiinnostaa maksaa sen eläminen ulkomailla. Se on suomalainen mies on ollut ulkomaillakin, aina kun mä tapaan suomalaisia miehiä. Ne on siis totaalisia vitun pummeja, ja ne vittu pummii sulta vittu joka vitun asiassa pelkästään. Ne haluu sulta kaljat, ne haluu sulta ilmaiset kaiken vittu. Ne haluu ilmaisen taksi vittu, ne haluu kaiken ilmaiseksi ulkomaillakin. Niin suomalainen rotta on juurikin vittu tällainen oikeasti. Niin miksi sä olet sellainen pummi vittu? Sä pukeudut kuin pummi vittu. Sulla ei ole varaa vaatteisiin. Ja vittu, mä vielä toistan sen. Mä en ole rahaa tehnyt vuoden 2018 jälkeen. Silloin kun mä olin viimeksi Swing Kidsissä näyttelemässä, mä oon aidosti tehnyt rahaa, bang on the box. Eli mä sain siitä 940 puhtaana käteen verojen jälkeen. Ja se oli siis verotettu duuni, laillinen duuni, näyttelyduuni. Niin 2018 mä oon viimeksi tehnyt rahaa. Ja silti mä saan siis samat tuet koko ajan kuin sinäkin. Ja silti mulla on tonni tilillä, ja mä oon tässä kuussa tuhlannut jo 500 euroa kaikenlaiseen. Olen maksanut perintäkuluja, olen maksanut puhelinlaskuja. Ensinnäkin mä oon pelkällä wifillä liikenteessä, mun liittymä vasta aukeaa ensi viikolla. Niin mä maksoin 150 pelkästään puhelinlaskujakin. Niin silti mulla on yli tonni tilillä, ton Temu-tilauksenkin jälkeen. Niin missä sun rahat on, vitun pummi? Mä saan, niin kuin mä vielä sanon sen, sä saan sossusta. Vaikka sä et ole edes Kelan asiakas, koska sä et voi olla. Sä et ole vittu käynyt edes koulujas loppuun, että sä voit olla työmarkkinatuella. Sä olet sossun asiakas. Mutta jo Suomessa on sellainen welfare-systeemi, että se ruokii teitä vitun pummeja. Mutta mä en siis tajua, mihin vittu sun rahat menee, kun sulla on vittu ensimmäisen viikon jälkeen jo rahat loppu, ja sen jälkeen sä olet multa pummimassa sitä rahaa. Tai ihan keneltä vaan, keneltä sä pystyt pummimaan. Tai varastat jotain, mitä sä pystyt varastamaan, vittu. Sä olet pelkkä varas, vittu. Sä olet ongelma tässä maailmassa. Ei vitun parasiitti oikeasti, vittu.